Niin tästä sitten käännytään Linnavuoren tie. No, mutta mitä kylää me sanottaisiin olevamme? Tämä ei oikein ole, ei puukkoista eikä että tätä ei voi mihinkään kylään suoraan yhdistää, mutta Kuhmoisista Jämsän suuntaan Linnajärven ja Saaresjärven välisellä kannaksella, jossa on aika komeat maisemat, kunhan selviämme tuonne mäen päälle. Ja tämä on ollut tiedossa satoja vuosia, mutta varsinaisesti Hannu kun muistaisin nyt sen sukunimen taas. Joka tapauksessa paikallinen harrastaja-arkeologin löydöstä tämä on löydetty uudelleen ja 1900-luvun loppupuolella on museovirasto tehnyt merkittävimmät esinelöydöt nimenomaan Kuhmoisten Linnavuorelta. Lähdetään katsomaan. Että ei osannut arvioida tätä kellon aikaa, niin mä ajattelin, että vaikea hänelle niin kuin neuvoa, että milloin. Opasteiden luota lähti hyvin tämä polku tänne. Noniin, nyt mennään. Noustaan ylöspäin tätä polkua pitkin. No nyt näyttää hyvältä. Tästä lähtee tämmöiset portaat. No niin, tässä on meidän retkue sitten. Me ollaan nyt menossa tonne Linnavuorelle. Siellä on Maija ja Sanna ja Arja ja Teija. Ja yksi nainen meitä tuli jo vastaan tuolle ja autoja oli pysäköintipaikalla kauniina syksyisenä päivänä. Mennään eteenpäin. Portaiden määrää, kyllä minä joskus olen laskenut, monta näitä rappuja on. Tässä sitten, nyt ollaan sitten tässä Linnavuorella ja tuossa on tuommoinen kyltti, mikä vielä kertoo. Missä, oi kun tulee nyt varjo. Siitä täytyisi melkein nyt laittaa, mitä se pitäisi olla. Tulkaa itse, kuulkaa väki katsomaan nyt tätä paikkaa. Onko tämä uusi kartta? Jossain vaiheessa nyt saatu tänne laitettua näinä aikoina, kun tätä on parannettu, tätä kokonaisuutta. Että siinä on niitä, mistä niitä löytöjä on, koska eihän sitä esineistöä täällä ole, eikä sen mallia, että se on enemmänkin tietoa. Minne se esineistö on viety? Kyllä se on siellä museovirastossa ennen kaikkea. Joo, kyllä ne siellä on. Kerro uudestaan, mistä me tultiin? Me tultiin sieltä Kuhmoisista ja tultiin sen Linnajärven ohi, joka on tämän Linnavuoren toisella puolella, mutta nyt kun mennään tänne varsinaisesti mäelle, niin sitten meidän silmien eteen avautuu Saaresjärvi. Täällä on tässä ollut asutusta ja tästä on niitä löytyjäkin tehty tuosta matalikosta. Ja sitten tuon kivikasan takana on vielä syvempi alue, missä on ollut ihan selvästi asutusta. Joo. Muinainen asutusalue siinä. Niin. Upeat maisemat. Just. Se on tietysti ihan sen takia, ettei täällä käy mitään haveria. Joo, siis tulenteko kielletty. Absoluut, joo. Joo, kyllä se oli toi. No tässä on todella karsea jyrkänne, mutta ihanat maisemat. Vastarannalla, niin siellä on sellainen näitä Kuhmoisten luoliakin. Siis ton saaren takana? Joo, se on siellä mantereen puolella. Onko se päässyt käymään siellä luolassa? Olenhan minä Kuhmoisten luolissa kaikissa käynyt. Onko niissä mitään jännää? On ne omalla laillaan mielenkiintoisia. Et sehän on kaikista merkittävin näistä Kuhmoisten luolista on se mikäs tää nyt on, mikä on kuitenkin lähellä kansallispuistoa tuolla Valkulammen luolat, niin nehän on merkittävimmät, mutta kyllähän Kuhmoisissa luolia kaikkinensa löytyy varmaan puoltusinaa. Niin mitä sä halusit kertoa tuosta kartasta? Niin tää on tää Linnavuoren sijainti. Ootas kun mä löydän sun sormen. Noniin, siinä. Linnavuoren sijainti on siinä.
tuolla on se luola, josta mainitsin, ja tämä tosiaan on Linnajärven ja Saaresjärven välisellä kannaksella. Siinä on eroa useampi 10 metriä, ja se, että tästä on tullut lähivuosikymmenien merkittävin esinelöydöltään, niin mahdollistui tämän Hannu Kilpisen keihäänkärkilöydöltä sieltä vuodelta 1983. Sanoiko se siis, että tämä todella olisi jotenkin kaikkein merkittävin? Tai siis... Esinelöydöltään on merkittävin tässä, mitä museovirasto on tehnyt nyt Suomessa 1990-luvulla. Se taisi ne kaivaukset lähinnä olla. Vaude. Kyllä. On siellä päin. Mitä? Lappeenrantalainen, kun sanoo näin? Niin, minä olen karjalainen, lähes 100% karjalainen, vaikka asunkin Hämeessä tai Pirkanmaalla nykyisin. No sit meitä on ainakin 2 karjalaisia tässä. Kyllä. Linnavuoren suurin mysteeri on löytöjen valtava määrä. Se on askarruttanut tutkijoita ja saanut heitä luomaan erilaisia teorioita. Janne Vilkuna, yksi henkilö, joka täällä on ollut tutkimassa, uskoo, että syynä on Linnavuorella käyty taistelu. Taistelun lopputulos on ehkä ollut niin kauhea, että vuoresta on tullut kalman paikka, jonka lähelle kukaan ei ole halunnut mennä. Mikään muu ei selitä sitä, että vuorelta löydettiin paljon aikoinaan niin merkittäviä rautaesineitä. On löydetty lukuisia keihäänkärkiä, joista toiset ovat 800-luvulta ja toiset 1100-luvulta. Osa tutkijoista on pitänyt sitä todisteena vuoren pitkäaikaisesta käytöstä. Onko näin, että syrjäisessä paikassa vanhanaikaisetkin keihäänkärjet ovat kelvanneet puolustustaisteluun ihan hyvin? Ainoa vihollisen aseesta kertova löytö on haljennut pallomainen piikikäs kuula, jota kaivajatkaan eivät aluksi tunnistaneet. On voitu tavallaan päätellä näin, tai päätelty pitääkö paikkansa, että Linnavuorelle on hyökätty Noukorodista, mutta sitä on mahdoton sanoa, milloin hyökkäys on tarkalleen tapahtunut. Onko se tapahtunut rautakauden lopulla, keskiajan alussa, jotain siellä välillä? Nämä on arvailuja. Linnavuori säilyttää mysteerinsä. Näytätkö vielä, mistä teoksesta sä luit? Näytä sitä kantta. Kyllä. Niin tämmöisestä sitten lisää tietoa. Linnavuoren mysteeriä julkaisijana on Kuhmoisten kotiseutuyhdistys ry. Ja Kuhmoisten kädentaitajien myyntipisteessä tätä on ainakin saatavana. Arja, sä mainitsit, että jossain muuallakin on tehty löytöjä kuin täällä Linnavuorella. Siellä on nykyisen Papinsaaren hautausmaan yhden haudan luona on määrää, en ihan muista, mutta niistähän on Kalevala-koru tehnyt korujakin, että siellä oli jonkunmoinen korulöydös. Ja sitten en voi tässä vaiheessa olla kertomatta sitä, että Kuhmoisista on myöskin ajoitettu Pohjoismaiden vanhin aikaan määritelty ryijy 1600-luvun lopulta, joka on myöskin museovirastossa. Vaude.